Kyllä mä sanon sulle, että tuommoista puuta ei löydy Pohjanmaaltakaan. Sanokaa minun sanon. Ei kauan aikaa kestä voi, kun taivas vettä. It was 1870 when the Finnish missionary Martti Rautanen arrived in Owambaland. He had started his journey a couple years earlier from Helsinki on a steamship. During the voyage, he and his companion studied languages and prayed for the conditions in southwestern Africa to calm down. Rautanen stepped on African land in Cape Town, and the rest of the journey, more than 2,000 kilometers to Owambaland, he traveled by ox cart. Since this time, hundreds of Finns have been working in northern Namibia. Among them, Vaino and Ayla Simijoki, who arrived in Owambaland in 1964 with their family. It is here that Pekka Simijoki, one of the best known Finnish gospel musicians, lived out his most important years. He came into contact with the Namibian lifestyle, joy, and positive attitude. On top of it all, he noticed the Africans' gift for taking care of each other and took notes on the many good aspects of the African lifestyle. As Pekka puts it, for him, Namibia is not just another African country. First and foremost, Namibia means sisters and brothers. He feels in debt to Namibia and Namibians. It is part of this debt that Pekka now hopes to pay back by taking his choir to Namibia. Tämä on nyt Swakopmund, vanha koulukaupunkini, ja ollaan, niin kuin me sanottiin, koulukodin pihalla. Suomessa koulukodilla on vähän eri merkitys, mutta meille se oli sekä koulu että koti. 7-vuotiaana mä tänne tulin Ambomaalta ja siitä eteenpäin 15-vuotiaaksi asuin täällä. Paljon muistoja liittyy tähän paikkaan. Esimerkiksi tämä, missä me seistään, niin tässä näillä tienoilla mä kasvatin elämäni ensimmäiset porkkanat. Tässä meillä oli jokaisella pieni kasvimaa. Ja tuossa kun mä katselen, tuolla on sellaiset vanhat puolapuut, niin sen puolapuiden alla, niin mä muistan kerran, kun meillä oli, me tuotiin kaupungin Roskisilta niin vanhoja autorenkaita ja vanteita ja sebran nahkoja ja kaiken maailman tämmöistä roinaa. Me tehtiin niistä höskiä ja kaikkea. Ja kerran meillä oli puolapuiden alla, meillä oli bändi. Siellä kaiken maailman lyötiin kaiken maailman vanteisiin ja muihin. Mä muistan sen, kun silloin mun niin kun, ekan kerran mun ajatuksen tuli se, että bändihän voisi olla hieno. Kumpa joku osaisi soittaa vähän. Ja se oli semmoinen yksi pieni kipinä, että olisi kiva opetella soittamaan. Tossa oli silloin kauan sitten, kun isiltä kävi täällä koulua, niin siinä oli semmoinen hieno maalaus. Oli ihan koko aita oli maalattu ja siinä oli lapset leikkimässä rannalla ja siinä oli Maija tätin kuva oli kanssa. Semmoisia, mutta nyt setä on maalannut sen ei enää näy siinä. Harmi juttu. Olihan meillä sitten pianotunnit tuolla sisällä, sen vanha piano, jolla minäkin olen soittanut. Mä olin ehkä maailmanlaiskin pianon soiton oppilas. Tein aina kaikkeni, ettei tarvitsisi lähteä pianotunneille. Muun muassa mulla oli tapana
joskus kokeilla semmoista, että mä makasin tuossa pihalla auringonpaisteessa, että saisin auringonpistoksen. Sitten mä lähdin juokseen tuuleen tuonne rantaan, että saisin flunssan. Mutta yleensä en koskaan onnistunut, aina piti mennä pianotunnille. Apuli, nauhaa. He's my friend. Vähästä tehtiin paljon ja kyllä sitä joskus tietenkin oli Suomeen mennessä semmoinen ajatus, että olinko mä tuhlannut elämääni sitten siellä jossakin kaukana, missä ei aina ollut edes sähköä. Mutta kyllä mä niin uskallan sanoa, että ilman tätä Afrikkaa, niin tuskin olisin yhtään lauluani tehnyt. This is the newest. Okay. I'm very proud because people in Finland said, who is he? Yeah. I said, it's me, don't you see? My heart is African. Yes. Both are kind of African now. Namibia has always had a special place in Pekka's heart. He took his family there in 2007. Yesusom kulili wetu, Yesusom pawetu, Yelula omivelo, ohamba otea. Yesus hamba ta ipana, shikul ohamba yoya. Yesusom kulili wetu, Yesusom. Ambolaisillahan me suomalaiset oltiin ystäviä. Ja yhä tänäkin päivänä niin on kauhean hienoa tulla Namibian suomalaisena. Että melkein jokainen tuolla kuitenkin tietää, ai niin suomalaiset. Suomalaiset on ollut meidän rinnalla. Ja jotenkin se oli varmaan hirveän tärkeä ambolaisille silloin, että heillä oli ystäviä myös valkoisten joukossa. Ja suomalaiset oli vähän niin kuin välikädessä silloin, mutta mä olin lapsi ja enkä silleen joutunut. Tämmöisiin tilanteisiin. Oma umbo. Ogenji. Oma umbo. Ogenji. Ogenji. Joo. Joo. Yes. Näin on ajat juosseet, että siinä on talo toisensa vieressä. Mutta ei ollut silloin. Tästä hypättiin aidan yli ja sännättiin hietikolle tonne. Sitten lähdettiin kohti Roskisia ja mitä sitä löytyi. Mutta on se kyllä, täytyy nostaa hattua, että keskelle hiekkaa ne on rakentanut kaiken tämän. Rössingin edessä nuo mustat kasat. Siinä oli ne vanhat roskiset. Katsotaan, mitä sieltä löytyy, kun Suomeen vietävä. Kato nyt tätä. Aivan mieletön aarreaita.
kotiin vietiin sitten näitä kiviä. Ja nyt isä Oulun kivipiirissä tekee suvun naisille koruja niistä jätekivistä, mitä hän millään ei olisi halunnut ottaa mukaan, mutta me otettiin väki. Hieno paikka. Ihan täydellinen. Pekka wrote his first song in Namibia, and since then, hundreds of songs have come from his hand. He has founded a couple of choirs and bands, among them the Christian gospel rock band Exit. Paljon kiitoksia. Kondanya yukwa nonkondo. Olen hyvin iloinen. Unene mokuba erakajande. Erityisesti kun saan kuulla omaa kieltäni. Talipokiwa mo rahima. Kun sitä puhutaan täällä Riihimäellä. Titus Mbongo, a Namibian pastor, was at the concert in Riihimäki Church. He welcomed the choir to Namibia. Olemme kuulleet siitä Martti Rautasesta, että hän lähti sieltä Suomesta. No tate Toivo. Ja herra Toivo Tironen. Ja Toivo Tironen myös. Ja no tate Pekka pojaliko Namibia. Ja herra Pekka tässä myös on ollut siellä Namibiassa. On tuvu kutsa otam irongekita okuyako Namibia. Kuulin siitä, että valmistaudutte Namibian matkaan. On palivelino para tate kajatamma Namibia. Teidän ihanat jalkanne tulevat siis kulkemaan siellä Namibian maan pinnalla. Otan dicho do para soka otamu vita elaka etoje. Ne ovat sen vuoksi ihanat, että julistatte hyvää sanomaa. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja sekin, että Jumala on rakkaus. Rukoilen Jumalalta, että tapaamme siellä Namibiassa. Na sota muya muimbe muwaimine pamwe na Namibia kwetu. Ja että te pääsette hyvin perille ja voitte laulaa namibialaisten kanssa yhdessä näin ihanasti. Na karunga ne mupe ompitongwa na watu sakane nenise.
Ja toivotan kaikkea hyvää, että Jumala antaa tämän mahdollisuuden toteutua. Toivotan myös koko seurakunnalle, sisarille ja veljille Jeesuksessa Kristuksessa. Toivotan teille Jumalan rauhaa. Rakkautta, että rakastatte toisianne. Jumala teitä siunatkoon, sisaret ja veljet. Timo Lappilainen, who works for the Okamona Owambaland organization, is employed in the eye clinic at Onandjokwe Hospital. He is busy with many different projects there. Olen optikko nimittäin koulutukselta ja toimin siellä Onasukujen sairaalan silmäklinikalla. Afrikan risti lähetysyhdistys on meidän lähettäjänä siellä. Ensi vuoden alussa meille tulee kolmas vakituinen työntekijä, jossa aloitamme Helsingin kanssa Helsingin diakoniin ja diakonissojen täydennyskoulutusprojektiin. Näistä voisi kertoa vaikka miten pitkään, mutta kerronpa nyt sen tärkeimmän. Ollaan hirveän iloisia siitä, että Et Cetera-kuoro on tulossa Pekan kanssa sinne Ambomaalle. Namibian Evolut-kirkko, eli tämä Elsin ja Afrikan risti yhdessä on päättäneet tämmöisen evankeliointiaktion järjestää. Tuolla nurkassa on Afrikan ristin tuommoinen myyntipiste. Me olemme osittain vastuussa muun muassa heidän ruokailuistaan. The Okomona Dressmaker's Shop produces the Africa Fashion Collection, which is designed by Riitta Lappilainen. Riitta is also in charge of her workshop for the long-time patients in the hospital. Et Cetera -kuorolle ja Pekalle sanomme vielä, Jumala on teidät sinne lähettänyt ja me ollaan ottamassa heitä mieluusti siellä vastaan. Siunatkoon Jumala tämän illan. Kyllä sen huomaa tuolla, että suomalaiset tunnetta ja suomalaiset niin kuin tiedetään. Ei kaikki varmaan, mutta että kyllä suomalaiset on osa tätä Namibiaa. Hauska, kun mentiin ensimmäiseen majapaikkaan Windhoekissa, niin ensimmäisenä tuli musta työntekijä ja päivää. Minä olen Eila. Ja sitten keittiön puolella oli Aina, Rauni ja Auli. Kaikki, tai Aili, kaikki nämä löytyi sieltä. Ja totta kai se on ollut vielä sitten tärkeä homma, että Martti Rautasen jälkeen tuli sitten Martti Ahtisaari, joka neuvotteli Namibialle itsenäisyyden. Että kyllä nämä Martti on, oisinpa Martti, en ole. Martti on tärkeä nimi tässä maassa. Mä oon tullut tänne jopa pikkasen Afrikan rekvisiittaa. Mä yhden esittelen teille. Tämä on ollut sellainen työväline, jolla mä pidän kuoroa kurissa. Meillä on pikkasen ollut ongelmia tuon lörpöttelyn ja vetelyn kanssa. Ja tällä kun moja ottaa, niin hyvä, ne aihe kyllä pysyy kurissa. Ei tosi laula vähän aikaa. Tämä on kamanolainen kirves, Simbu nimeltään. Ja aikanaan kun minut äiti lähetti 7-vuotiaana sisäoppilaitokseen 1000 kilometrin päähän sinne suomalaiseen kouluun, niin ne oli valinneet mulle nimen. Se oli Simbu. En tiedä, arvostan, että miehellä on terävä pää. Mutta terävä nimi tuli. Minä olen siitä lähtien ollut ystävien kesken Simbu. Kun tuo Pekin kaija, kun se näkee mun, ei se puhu Pekasta, vaan se sanoo Simbu. Eikö se vähän näin ole vieläkin? Oh, se on naa. Elikkä tänäkin iltana, että käyttäytykää sitä kunnolla. Ja se, joka ei jossain kohtaa tanssi tuossa keskikäytävällä, saa tutustua Simbuun. Mutta hei, nyt mennään sinne Ambomaalle. Tää on Dongan kielellä. Tämä tulee Raamatusta. Sakari Löydyn virittelemä laulu. Tää tulee Raamatusta siinä kohdassa, missä sanotaan, että rakasta lähimmästäsi niin kuin itseäsi Jumalaa, koko sydämestä, ajatusta, mielestä, sielusta, mitä kaikkea siinä on. Kolankuen.
Namibia has always had a special place in Pekka's heart. He took his family there in 2007. But now a big dream is coming true. He is taking his choir on a tour to his childhood home, Namibia. Namibia.